lupasit, että et kerro kenellekään. Et kai sä synnytykseen asti voi salailla. Se näkyy jo. Eikä näy. Et sä voit teeskennellä, että sä et ole raskaana. No en kai helvetissä voikaan. Äläkä sä viisastele asioista, mistä et mitään tiedä. Mä oon huolissani. No arvaa, olenko mä. Musta on tässä yhtäkkiä tulossa joku äiti, eikä kerta kaikkiaan ketään jeesaamassa. Onhan sulla vanhemmat. Mä sanoin, että lakkaa lässyttämästä asioista, mistä et tiedä mitään. Harmi on lääkäri. Mut mä en oo kipeä. Säkin oot kyllä yksi helvetin idiootti. Mitä sä oikein luulet itsestäs? Mä oot kuulemma vielä oikein ympäri kyliä leuhkinut, että oot ollut majurin vaimon kanssa. En ole leuhkinut. Kaikki miehet on samanlaisia. Koko maailman pitäisi pyöriä teidän kikkeleiden ympärillä. Jaa. Ajattelisitte vähän etukäteen, mitä teette. Olitko sä rakastunut siihen? En. Iso riski, ei minkään takia. Mä olin pitkästynyt. Ymmärrän. Ymmärrät vai? Minäkin olen pitkästynyt. Mä pistä pillit pussi. Saatan pistääkin. En minä sinua vihaa, vaikka olenkin Marjatan hyvä kaveri. Kuule, ihan sama muu. Mihin sä olet lähdössä? Sisko luo Turkuun viikonlopuksi. Taksi on ajossa Pyryn perällä, tuleekaan ihan kohta. Mitä sun siskosi sanoi, kun kerroit tästä jutusta? Miten se sille kuuluu? No ei se sano mitään. Kertonut sille vielä. Ei kuulukaan. En mä voi sinne mennä. Meillä Anja saa slaakin. Ja äiti hirttäytyy hermeshuiveihinsa. Jää tänne sitten. Oikein pystyy asumaan missä. Mulla on tuolla yläkerrassa tyhjä huone. 200 euroa kuussa. Ei löydy kirjoista rangaistusta tälle tempulle. Ei varmaan löydykään, herra majuri. Voisit nyt ensinnäkin putsata sen Medford Kyltin graffitista vielä tänään. Kun se on nyt kuitenkin sinun tekojasi seurausta, että siellä ne sutut on. Selvä. Poistumiskielto annan täydet 3 viikkoa, vaikkei tämä mikään palvelusrikkomus olekaan. Voit valittaa siitä jonnekin, jos kehtaat. En kehtaa. Koska me tarvitsemme avaruussääjoukkuessa kaikkein harkintakykyisimmät ja luotettavimmat alokkaat, sinä et enää jatka siellä, vaan siirrä sinut ainakin toistaiseksi vartiokomppaniaan. Herra majuri,
olisin tullut tänne itekin. No, sä tulit ite, mä tulin vaan mukana. Sä et ois kertonut, kuka sen isä on. Ei kuulu sulle. Selvää. Sen nimi on Markku Savipohja. Mikä tyyppi se on? Mun isän lähin alainen, tuotepäällikkö. Sillä on vaimo ja lapsi ja Tiibetin spanieli. Minkä ikäinen se on? 38. Just sopiva sulle. Haista. Oliko sen kanssa enemmän kuin kerran? 1,5 vuotta. Me käytiin matkoillakin. Sen myyntireissuilla Singaporessa ja Japanissa ja Virossa. Arvaa, oliko hankala keksiä kotona selityksiä. Hiihtolomalla oltiin muka Kimmojen kanssa Lapissa. Kerran mä valehtelin, että mulla on armeijan orientoitumisviikonloppu. Olitteko te rakastuneita? Mä olin. Markku sanoi olevansa. Sit sä tulit raskaaksi. Se ilmoitti, että tee abortti, äläkä soittele hänelle enää. Voi nyt helvetti. Mä en tehnyt aborttia. Koska sä tajusit olevansa raskaana? 1 viikko ennen kuin tuli armeijaa. Entäs sun vanhemmat? Se onkin jännittävää, että mitä ne sanoo, kun ne saa tietää. Mitäs luulet? Mä luulen, että ne sanoo, että olet omillas heippa. Ei kai. Ne on aikoneet satsata 100 000 mun tulevaan koulutukseeni Stanfordin yliopistossa. Jättäneet jopa yhdet kannattavat huvilakaupat väliin sen takia. Mutsi meinas repiä pelihousunsa jo, kun mä lähdin armeijaan. Stanford. Mulla on 10 000 € stipendikin Suomi-Amerikka-seurasta. Se reissu jää nyt tekemättä. Anteeksi, menisin unohtaa kokonaan. Mä voin tässä vähän. No onneksi hoitaja sai minut kännykällä kiinni. Mennäänkö sitten? Sä kävit raskaustisteissä 2 kuukautta sitten. Jep. Etkä ole sen jälkeen käynyt lääkärillä ehkä neulassa. En. Otit sitten sen riski. Ei kaikissa maissa edes ole neuvoloita ja niissäkin naiset synnyttää. Sä olet nyt 15. viikolla raskaana. Aika olisi todella ottaa labrakokeet ja ultraäänenkin voisit mennä. Mä olin kyllä ajatellut soittaa ihan lähipäivinä. Ihan lähipäivinä. En mä halua, että sille vauvalle sattuu mitään. Armeijan käynti loppuu nyt tähän. En mä voi lopettaa. Ei sun pitää järkeä roikkua tälle, kun sä et kuitenkaan voi käydä sitä loppuun. Ei mulla ole mitään muuta paikkaa, mihin mennä. Ei tämä ole mikään ensikoti. Jaa. Periaatteessa mä voisin tutkia sut täällä, mutta minusta me voitais varata sulle neuvola-aika ja siinä samalla sitten kävisit erikoislääkärissä ja tarvittavissa kokeissa. Ai. Sä et vastaa pelkästään enää itsestäsi. Sii otat tämän emälutkan tänne asumaan ja samaan aikaan sii sanot olevas joku minun ystävä. Minä tarvitsen ne rahat. Eikä hänellä ole just nyt muuta paikkaa, mihin mennä. No menkööt esimerkiksi helvettiin. Ei mun tarvinnut sitten sun poikaas mitenkään varsinaisesti raiskata. Kaikki likaset yksityiskohdatko tässä pitää vielä kuunnella? No kyllä mä voin kertoa, jos kiinnostaa. Mie en anna tätä sulle ikinä anteeksi. Ei sun mulle tarviikaan antaa. Anna anteeksi niille, jotka ovat sinua vastaan rikkoneet. Onko täällä enemmänkin vapaita huoneita? Mäkin tarvin kohta katon pään päälle. Tänne ei taida mahtua enempää kuin yksi. Voi paska. Kun mä oon raskaana, ja mun vanhemmat heittää mut varmaan pihalle, kun ne saa tietää. No et sä voit tietää ennen kuin sä soitat sinne. Olisit iloinen, että sulla on poika. Sitä ei voi ainakaan kukaan aikuinen hyväksikäyttäjä panna paksuksi. Kiitos kannanotosta. Eipä kestä. Mitäs siinä tollutat? Sano suoraan, jos on jotain asiaa.
No usko tai älä, niin mua ei kiinnosta mikään skandaalit. Eikä varsinkaan sun ja jonkun teini-ikäisen maalaisjullikaan sekoilu. Virkistävä kuulla. Meillä on tässä vähän muutakin mietittävää. Koska sulla on laskettu aika? Tammikuun 6. Ja sun vanhemmat ei tiedä? Ja lapsen isä? Häntä ei kiinnosta. Miksi et sä ole kertonut vanhemmillesi? Maailma kaatuu, jos mä kerron. Miksi ei lapset voi luottaa vanhempiinsa? Jos Ilkkakin olisi kertonut, että häntä käytetään hyväksi, niin varmaan oltais vältytty tältä skandaalilta. Missä se Ilkka nyt on? Kotiin se sanoi illaksi tulevansa. Kun ei kehtaa kasarmillakaan olla. Mitä siinä sitten vielä kiljut? Mene hoivaamaan poikaasi. Ja sinä menet yläkertaan laittamaan tavarasi ja lämmittämään soppaa meille. Jääkaapissa on. Ja sinä otat kännykän käteen ja soitat kotiisi. Nyt saman tien. No mikä on pahinta, mitä voi tapahtua? Niin minä tiedä. Miten kauan sä vielä aiot odottaa ennen kuin otat selvää? Se on parasta, että sä saat tietää nyt. Sit sä voit ruveta asennoitumaan. Mitä tekis siinä neuvottu? Puhtautta hellavaraisesti. Mister Ilkka puhdistaa, kirkkaaks armin silmät saa. Mister Ilkka! Meinaatko vetää turpaa? Siitä vaan. Tässä on todistajat lähellä. Hullu! Apua! Mitä helvettiä? Kukin puhdetyö. Tyhmä. Tuliko kenkään himasta? Ei ne sanonut mitään. Miten niin ei mitään? Ei ne sanonut oikeasti yhtään mitään. Ne haluu miettiä. Käski olla soittelematta sillä aikaa. Ne soittaa sitten, kun ne on päättänyt, mitä ne ajattelee. Putkassa. Minkä takia? Se teki huonon käytännön pila. Eikä niille mikään riitä. Tiekähän noin varusmiehet turvaan, ennen kuin Majurirova innostuu. Kyllä se täytyy Suomen sotilaan olla valmis mihin tahansa koettelemuksiin. No, tässähän on meille morsiamia koko porukka. Kun teissä ei ole miestä muuhun kuin kaljatuopin varteen. Musta nyt me Eleni lähdetään katsomaan, mihin minusta on miestä kun. Tyydy siihen vaan oman käden onne. Siinä on sulle ihmissuudetta riittävästi. Kaikki yli 40-vuotiaat miehet pitäisi tappaa. Ne vaan hidastaa yhteiskunnan kehitystä. Tai sitten ne pitäisi sulkea jonnekin runkkuleirille vanhojen erotiikan maailmojen kanssa ja
päästään vapaaksi vasta sitten, kun ne on 50-vuotiaita ja niille ei enää seiso. Varmana seisoo. Älä siihen välitä noista mitään. Sä oot Armin puolella. Mä olen kuule tätä paskaa kuunnellut siitä saakka, kun 10 täyty. Jokos ne valkean tyttären tissit kasvaa. Se on ihan sama, mitä täällä tapahtuu. Ne on sikoja ja pysyy. Jospa se Leilakin herkeäisi vähän anteliaamiksi, kun se saa noista armeijanaisista vaikutteita. Talo tarjoaa nämä. Miltä jäi se sun tarinan kesken? Mitä sun piti opiskella Yhdysvalloissa? No mun vanhempien mielestä kansainvälistä bisnestä. Mm-hmm. Että musta tulisi ekonomi. Mutta siellä Stanfordissa on sellainen koulutusohjelma, jossa tutkitaan kansainvälistä politiikkaa, kauppaa, globalisaation vaikutuksia ja niin poispäin, niin se mua kiinnosti. Melkein sellaista voi opiskella Suomessa. Jos mun vanhemmat tarjoaa mulle 40,000 euroa vuodessa maksavan lystin, niin kai mä menen. Se on yksi maailman parhaita yliopistoja. Onko sinne vaikea päästä? On. Kyllä mä laskin, että mä olisin tänä vuonna päässyt. Armeijasta saa lisäpisteitä. Ja se olisi auttanut, että mä en olisi tarvinnut niiltä minkäänlaista stipendiä. Hyvän perheen täydellinen tyttö. Olin. Tervetuloa kerhoon. Mie kuolisin, jos olisi tommonen mahdollisuus, enkä pääsisi menemään. Niinpä. Mitä sun vanhemmat tekee? No, mutsi on siis tyyliin perijätär. Meidän kämppä on ollut Gloriassa. Faja on yrittäjäperheestä ja niillä on sitten vähän niin kuin harrastuksena tällainen design-yritys. Kaikkea, mistä mä nuorena haaveilin. Arvaa mitä? Kaikki, mistä sä nuorena haaveilit, ei tee onnelliseksi. Niin millainen design-yritys? Ne tekee suomalaisesta designista leikkisiä muoviversioita. Menee kuin kuumille kiville Japanissa ja muualla Kaukoidässä. Muovisia aaltomaljakoita. Joo, eri värisiä. Sarpanevan laseja ja näin. Kivoja ja kevyitä viedä lentokoneessa. Hyi helvetti. No. Ja se sun ihana miehes on tuotepäällikkö vai? Keksii uusia muovihärveleitä. Aivan. Ja uskottelee olevansa joku suuri Stefan Limporsin tuttava ja kansainvälinen merkkihenkilö. Oi kamala. Se meni muhun ihan täydestä. Kyllä vaikeaksi menee, jos täytyy valita, kumpi elämässä on tärkeintä. Viina vai pillu? Kaikki miehet on paskoja. Se lääkäri Hutsu saanut kirjoittaa sulle kotilomaa, kun niin paljon olet saanut kärsiä. Joo, no ei se nyt kirjoittanut. Muuta se ei ajattele kuin itteensä. Hän kesi Leila hoiviin puoli ilmaiseksi. Silläkin on aivan liian hyvä sydän. Ja eleikohan se Leila sitä, kun se on ollut Suomen Kuvalehdessä? En osaa sanoa. Millä mie kestän tän häpeän? Koitan nyt jollain kestää. Paulikin lähti kylille. Ja Mirka. Ja Hugo. Mie jään aina yksi. Et kai sentään moneksi tunniksi. Mahtaako mulla ottaa vähän sydämestä? Mene lääkäri, jos ottaa. Hukkikin kuolee kohta. Sekin on nyt sitten varmaan minun syytä. En mie sillä. Mutta kenelle meidän talo jää? No pitääkö sekin nyt päättää? Kun siihen et ole kiinnostunut. Eikä Paulista ole isännäksi. Voi vaikka ollakin. Juo kaikki pasara alle. Ja mie nain loput. Vien räkkä hotelliin huorille. Tuhkatkin konkurssipesästä. Ilkka. Äiti, mie olen nyt täällä putkassa. Pitääkö se myydä? Voi voi sentään. Tulitko siihen ihan tahallaan pahoittamaan minun mieltäni vielä entisestään? Kyllä niin paljon on ollut kestämistä. Ja mie vielä tulen kaatamaan omat murheet sinun niskaan. Anna anteeksi. Mie olen niin järkyttynyt. Ei ku äiti. Anna siihen anteeksi.
Ei siinä ole mitään anteeksi pyytämistä, että rakastuu. Mie vaan olisi suonut sulle niin toisenlaisen ensirakkauden. Kun välillä tuntuu, että mikään ei ole niin kuin pitäisi. Mä menen sit sinne neuvolaan huomenna. Onnea matkaa. Mien halveksi sinua, enkä armiaa. Voi kiitos. Naisten seksuaalinen vapautuminen on hyvin tärkeä asia meille vallankumouksellisessa vasemmistossa. On varmaan. Iso! No äkää nyt vielä menkö? Ei, me pitäisimme teitä hyvänä. Epäilemättä. Me vapautamme teidät estoista ja ahdistuksista. Voi mikä helpotus. Mä luulin, että mä en ikinä pääsen niistä. Meille kelpaa vähän käytettykin tavara. Nyt joku raja niihin juttuihin. Onko mieltä täällä niinku ainoa huora? Mie hyväksy huora täysin. On se mahtavaa. Mie kestä sitä, kun suomalaiset halveksuu näitä venäjän tyttöjä venäläiselle naiselle. Ei se itsensä myyminen olekaan niin iso kauhistus kuin suomalaiselle. Se on tää kristillinen taantuvus, joka on Suomessa vielä niin vahva. Mutta Neuvostoliitto vapautti Venäjän naiset. He ovat nyt niin edistyksellisiä. Eivät he paljon kärsi syyllisyyttä siitä, jos joskus rahastakin antavat. Onko toi tosissaan? Taitaa se olla. Mie tarkoitan joka sanaa. Mä haluan nähdä tän kylän oikeistolaiset. Sama paska eri paketissa. Me äänestän vasemmistoa pelloa kaikille. Hei! Olisin pikkusen koittanut vaan. Selvä. Valomerkki. Baari meni just kiinni. Mitä se nyt? Pistän tämän paikan kiinni, kun ette osaa käyttäytyä. Leila. Tarkoitan mitä sanon, että tiedätte sen oikein hyvin. Nyt ulos! Kaikki! Saman tien! Tippaakaan ei tule olutta enää. Vittu, me ei tule tänne enää ikinä. Kyllä tulet, juoppo. Sulla ei ole muutakaan paikkaa maailmassa. Nyt ulos!
idea. Kiitos kun kutsuit mukaan. Eikö ollut? Laittakaa! Mä soitin. Pelkovaaran naisasialit ei lähde mihinkään ilman minua. Ennen palvottiin Madonnaa ja nyt huoraa. Ja lopputulos on sama. Naisella ei ole tahtoa. Hän ei ole toimiva itse itsensä omistava subjekti. Naisella on vain käyttöarvo. Ei musta ikinä tuntunut siltä, että mulla olisi pelkkä käyttöarvo. Vaikka olit sen muovihärveli kuninkaan käyttöisin enää pitkän aikaa. Ei se nyt ihan niinkään ollut. Niin miten hän sanoikaan siitä, että ei voi maksaa elatusmaksuja? Koska sittenhän sä olet pelkkä huore, jos hän sillä tavalla maksaa sulle seksistä. Lapsen oikeuksista 5. Taikka siitä, että hän olisi itse voinut käyttää kortonkia. Eikä olettaa, että sie hoidat ehkäisy. Mikä telaketjufeministi sä nyt yhtäkkiä olet? Eikö susta pitänyt tulla muotisuunnittelija? Taitaa olla saanut vaikutteita sinulta. Leenallahan on melkein maisterin paperit naistutkimuksessa. Kummityttö on nykyään radikaalimpi kuin minä. Mie radikalisoin vielä muodin ja vaatesuunnittelun. Oottakaa vaan. Mä en oo kyllä mikään feministi. Musta se on vanhanaikaista. Kannatatko sinä sitä, että nainen saa huonompaa palkkaa samasta työstä kuin mies? Ja että Suomessa joka toinen viikko nainen kuolee miehensä pahoinpitelemänä? Tai että naisia alistetaan, myydään, ostetaan, raiskataan? En tietenkään. Sittenhän sinä olet feministi. Eihän sen... Hei, sinun miehiltä perityt pelkosi ja ennakkoluulosi eivät ole feminismin ongelma. Ne ovat sinun ongelmasi. Näin tässä käy. Kun nainen lankee ja tekee virheen ja joutuu ulkopuoliseksi, niin sitten sitä ollaan feministien hyysättävänä. Niin, varokaa vaan. Kohta tuo lesbokin vielä käyttää sinua hyväkseen, niin kaikki Auliksen pelot käy toteen. Mikä lesbo? Et se ole lesbo. No olen. Mie tiesin. Täh? No niin. Jaha. Minä olen nähnyt, kun sinä olet kattonut minun persettä. Oletpa. Älä väitä. Oletko sä nyt aivan varma? On. Menkää vaan. Tää on mun juttu. Eläin, ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Jos te sitten kuitenkin sanoitte sille liian rajusti. Mie sanon aina rajusti. On huomattu. En olisi kovin huolissani. Siinä tytössä taitaa olla enemmän terästä kuin meissä muissa yhteensä. Niin mäkin luun. Mä en tajua, mitä mä selviäisin tosta, mikä silloin edessä. Äitiys. Sano muuta. Kaikenlaisissa olosuhteissa ne naiset siitä selviää. Tai sitten voi käydä niin kuin mulle. Että vaikka olosuhteet on ihan hyvät, niin silti pilaa poikansa elämän ja muidenkin lasten. Meidän Ilkka on kyllä käytännössä aikuinen. Oletko sen miestäsi pilannut poikas elämän? No kyllähän sinut aika perseellään on. Kai hänkin jossain määrin vastaa omista valinnoistaan myös itse. Niin kai. Miksiköhän se suutari haluaa pitää ton lapsen? Ehkä se ei halua Stanfordiin. Huono syy. Ehkä se haluaa lapsen. Mä tein lapsen siksi, että mun elämä oli niin tyhjää. Hirveen vastuu pienen. Sullakin on Pekka. Älä kuule luule, että meistä tulee nyt kavereita. No ei. Sä olet hullu ja omituinen. Ette te mua usko, vaikka mulla on todisteet.
Minua ei kuule kiinnosta sinun todisteet. Sepä se. Ketä ei kiinnosta kuin oma napa. Ja sitten voittaa. Tällainen tyyppi siellä asuu. Minkä kokoinen se on oikeasti? Mahtuu vielä äidin kämmenelle. Aika iso jo. Tosi hienoa, että teillä on kaikki hyvin. Kattoo nyt ne labratulokset. Ei sulla ole mitään hätää. Mulla on sellainen olo. Mun vanhemmat laittaa mut odottamaan niinku jotain pääsykoetulosta. Moi mutsi. Eiku, oo siinä vaan. Niin. Eiku, ajattelin soittaa, että kävin tänään neuvolassa ja ultraäänessä. Kaikki on ilmeisesti ihan hyvin. Tyyppi näyttää ihan apinan sikiöltä. Sillä on hyvät sydänäänet. Se on tyttö. Oletko adoptiota ajatellut? Ei. Adoptio ei tule kysymykseen. Joo, no Jumalan kiitos, et ollut ihan tosissas. Mä olisin pannut välit poikki. Mä voisin muuttaa isoäidin luo Hertsikaan ja mennä kauppikseen. Mitä? Mä sanoin, että te ette soita Markulle. No tietenkin se väittää. Hän sen tietää. Mä en kestä. Joo, ei tule skandaalia. Kuuntele! Mun täytyy mennä hei nyt. No 50 kilometrin juoksumarssille. Mä soitan, jos jään henkiin ja ei tuu keskenmenoa. No en tietenkään ole. Mä soitan myöhemmin. Moi! Ne suhtautuu tähän niin kuin johonkin PR-projektiin. Kuten huomaat, tää on niiden projekti, ei mun. Just niin kuin kaikki muukin. Mutsi miettii jo, millaista juttua tästä voisi tarjota Eevan tyttäreni rohkea valinta. Ehkä ne kuitenkin tarkoittaa vaan hyvää. Totta kai ne tarkoittaa hyvää. Se on sitten salaisuus, että se on tyttö. Että oikein baari kiinni, kun huorakyydissä ollaan. Kävittekö testaamassa, onko Armikin raskaana? Sehän tästä vielä puuttuisi. Armi on lääkäri. Kai se nyt voi testata itse itteensä. Käytiin, missä käytiin. No missä se ämmä on? Älä ämmittele siinä. Äläkä pelkästään syytä Armia. Salat näyttää jo naurettavalta. No ketä mie syytän? Kokematonta poikaa. Joka on niin pöllö ja epäherrasmiesmainen, että menee ja leuhkii Paulille, joka puolestaan on juoppo ja hölös. Ja jonka sinä muuten olet kanssa kasvattanut. Eikö nyt sitten on täysin epäonnistunut äiti? En tiedä, kun miekin olen tällainen läänihuora. Sä olet samanlainen kuin monet muutkin äidit tässä patriarkaatissa. Ilman vaikutusmahdollisuuksia miesten maailmassa, nainen takertuu omiin poikiinsa ja huivaa ne pilalle. Yrittää käyttää marttyyrin valtaa, kun mitään muuta valtaa ei ole. Ja vallan käytön kehä jatkuu. Poista kasvaa miehiä, jolla on kova halu valtaan, mutta ei mitään kykyä vastuuseen. Kyllä teoriaa löytyy joka asiaan. Joo, no katsopa miten vastuuntuntoisia meidän Ilkasta ja Paulistakin on tullut. 3 vuotta ollaan oltu matkalle lähdössä ja luettu esitteitä, mutta ikinä ei päästä mihinkään, kun sun aikamiespoikas ei kuitenkaan pärjää täällä 5 minuuttia yksin. Halveksittekö te minua noin paljon? Itse sä itsees halveksit. Päivää.
Olitkin sopivasti paikalla. Miekö? Jos sopii keskeyttää. Kun olen tässä asuntoa vailla ja teillä taitaa olla ton Ilkan huone tyhjänä. On se. Meillä on keskustelu kesken. Voitte jatkaa ihan kohta. Olisin kiinnostunut vuokraamaan huoneen, kun tuntuisi hyvältä ja turvalliselta jäädä tänne pelkovaaraa, ainakin joksikin aikaa. Siellä kotipuolessa on tämä mun vauva isä. Ei se halua varmaan mua edes nähdä. Tämä tuli nyt vähän äkkiä. Mieti ihan rauhassa. Sulta mä olisin kysynyt osa-aikatöitä. En nyt ehdi miettiä. Tuli ihan mieleen, että miksi ette vaikka ottaa saman tien äkkilähtö matkaa Marjatan kanssa ja menis viimein sinne lomalle. Mä voisin hoitaa baarin sillä aikaa. Mirka voisi varmaan auttaa. Et sä voi täällä kaiket illat passiivisesti tupakoida. No, jos se teidän Pauli kerran on työttömänä, jos se ottais vaikka iltavuorot. Eikö se ole itsekin tupakkamiehiä? Ei se ole ollut baarityössä. Kyllä se varmaan oppii. Mitäs sanotte? Tää on hyvä idea. Niin onkin. Ja muuten, jos haluatte, että mä tunnustaudun feministiksi, niin sitten siihen teidän feminismiin pitää mahtua myös se, että kunnioitetaan toisten ihmisten valintoja. Eikä olla koko ajan saarnaamassa niille, miten pitäisi elää. Eli toistaiseksi hoidan virkaani täällä, kunnes löydän muuta työtä. Kun olet lukenut nuo paperit ja allekirjoittanut, niin panet ne postiin. Tuomioistuin käsittelee asian ja sitten alkaa 6 kuukauden harkinta-aika. Ja kun aika on kulunut umpeen, niin vaadimme avioeron lopullistamista. Ja sitten asia on selvä. Minä otan oman omaisuuteni ja mielelläni sen Artekin sohvan. Tämähän on helppoa. Käyn hakemassa huomenna päivällä loput tavarani, kun sinä olet töissä. Selvä. Onko Jaakosta mitään uutta? Se oli ostanut sun luottokortilla bensaa ja salmiakkia Harjavallan sellit. Hengissä on. Oliko sinulla jotain kysyttävää tästä erosta? Ei taida olla. Minulla olisi sellaista, että toivottavasti voin et jättää loput varusmiehet rauhaan täällä oloaikanasi. Mitähän tämä asia sinuun liittyy? Varuskunnan edustajana. Ettei tarvitse raportoida mihinkään. No kuule. Teen parhaani. Elevät raivokkaat intohimoni syökse minua raiteiltani. Jonakin pimeänä yön. Kiitos. Se olla vain aika ajanut minusta ohi. Nuori mieshän sinä olet vielä. Tuntuu, että on liian modernia minulle nämä nykyajan sodankäynnit ja avioliitot. Sinä se olet pysytellyt poikamiehenä. Ei sulla ole tainnut olla edes tyttöystävää sinä aikana, kun me ollaan tunnettu. Olen vapaa sielu. Toiset on. Eikä sua mietitytä se mikroaaltohommakaan. Minä luotan NATOon, Medforiin ja Omen Corporationiin. Nyt olisi kiva päästä kalareissuun. Miksi tota vähän lomaa? Minä hoidan hommat täällä sillä aikaa. Siitähän sinä tykkäisit. Mitä niin? Tykkäisit päästä johtamaan. Mutta ei mua taida tässä nyt loma auttaa. Parempi vaan kun keskityn siihen, minkä osaa. Vanhanaikaiseen perusmaanpuolustukseen. Mie tapasin tämän meidän entisen vävypojan huruttelemassa tuommoisella huruttimella. Skeittilaudalla. Mie sanoinkin, että älä sinä yksinäs huruttele. Lähde minun kanssa vaikka katsomaan katiskat, kun Paulikin on ties missä ja en yksin viittes. Mä ajattelin, että voihan mä lähteä. En mä siitä Mirkasta sillä enää. Ei kai minua voida kaiken tämän kärsimyksen jälkeen vielä pakottaa matkalle. Menet.
Saan miekin kerran olla rauhassa. Te kuolette tänne nälkää. Niin, ja suru viikossa. On vielä tämä kriisiaikakin. Älä sie sinä nyt paisuttele, ettehän te nykyajan kakarat ole kriisiä nähneetkään. Ettekö te löytänyt mitään sellaista lentoa, mikä olisi lähtenyt jo tänä iltana? Kun minä olisin halunnut suunnitella tämän matkan kunnolla enkä rynnätä tällä tavalla. Sinä olet suunnitellut sitä 10 vuotta. Meidät tapetaan. Viimeistään Istanbulissa. Silloin kun minä tapasin Leilan Alanyassa, niin se komenteli niitä turkkilaisia siellä omalla kielellään. Niin minä ajattelin, että kun se pääsee Suomeen, niin kyllä se rauhoittuu, kun pääsee naimisiin. Ja on kylmä ja ihmiset hillittyjä. Mutta se oppi sanomaan feminismi suomeksi jo lentoasemalla. Kyllä mie sanoi, että se oli viho viimeinen virhe raahata se tänne. Mutta sie olet kyllä turvassa sen kanssa, se on varma. Sen kerran, kun nuorempi poika minua tarvii. No anna se nyt kerran tulla toimeen omin nokkinensa, kun on kerta haksahtanut väärään naiseen. Minulle kävi Leilan kanssa samalla tavalla. Mie ajattelin, että mie sen kesytän, mutta katua sai. On meillä nyt Ilkan kanssa kuitenkin jotakin puhuttavaa. No kattokaa nyt tätäkin uimapukua. No lainaa Leilalta. Niin taikka majurin rouvalta. Silloin varmaan seksikkäitä. Älkää nyt vaan teki vielä hukkuko. Moi moi. Hei äijä. Äijä. Jubaba dei. Äijä. Kysypäni. Äijä, mikä maininki. Äijä, mikä maininki. Paksu niska, se on asenne. Ja jokaisella äijällä on se. Ja ylpeys, jota se ei miele. Se tulee usein ymmärryksen tielle. Sillä äijä ei anteeksi pyytele. Eikä ämmien neuvoja kuuntele. Tosi mies, se ei turhia tunteille. Se puree hampaat yhteen, sano perseelle. Tää ei aukea. Siirtosumma ensin. Ja sitten kuinka paljon sait asiakkaalta? Kyllä tekniikka on ihmeellistä. Jos minä kuulen, että täällä on oltu ikäviä tytöille, minä panen tämän baarin kiinni ikuisiksi ajoiksi. Minä pidän kyllä huolen siitä, että tällä kohdalla on naisia kunnioittavasti. Aina silloin, kun et maalaile aitoihin heidän yksityisasioitaan. Minä olen muuttunut. Minä joudun luottamaan nyt sinuun. Et pety. Menen tiskaamaan. Eli keskiviikkona tulee maidot, minä tilaan ne valmiiksi. Olutta tulee lisää perjantaina ja Pauli hakee sämpylöitä ynnä muuta sitä mukaan, kun tarvitaan. No huomenna, kun te lähdette. Jep. No kuinka me pärjätään ilman sua? Oikein hyvin. Me ruvetaan katsos nyt itsenäistymään. Nyt lytätään patriarkaatti. Kuka tietää? Kun sie tulet takaisin, niin me seurustellaan ehkä jo Lempisen kanssa. Jaha. Kysytäänkö sitä multa ollenkaan? Et sie voi vastustaa minua. Ei kukaan voi. Sitä paitsi miksi et sä mulle kertonut? Sä oot puhunut vaan jostain ex-poikaystävästä. On mulla sellainenkin ollut. Etkä säkään kertonut, kuka sun lapsen isä on. Se on eri asia. Äläpäs kuule yhtään yritä. Sulla on mahdollisuutes ollut. Se olikin seuraava kysymykseni. Miksi et sä mun persettä tsekannut? Jos mä oonkin ja sä et oo vaan huomannut. Sä et oo eleelläkään noteerannut mua naisena, kai mäkin nyt sen verran tajuan. En ookaan. Tietenkään. Koska mä haluan olla hyvä johtaja. Sä oot. Mulla on sitä patriarkaatista, jonka koneistoon tekin olette ilman mitään sen kummia kyselevättä työntyneet. Ja sä et. Vai mitä? Minkä takia mitä naiset tekee armeijassa? Teskentelee, ettei niitä raiskata tosi paikan tullen. Ei sulle semmonen tullut mieleen, että me voitais jotenkin muuttaa rakenteita ja siinä samalla ehkä vähän tätä maailmaa. Toivotaan parasta.
joka tapauksessa tämä Pelkovaaran aseistautunut patriarkkaatti salailee semmoisia asioita ja on pakottanut minutkin siihen. Ja tänään mä päätin, että mä en siihen enää suostu. Tässä on Mettisen pääesikuntaan lähettämä kysely ja vastaus. Ja tähän mä toivoin tukea sinulta. Mutta kun te lähdette lomailemaan, niin me hoidamme tämän asian ilman sinua. Kysymyksessä on ilmeisesti vaaralliset aseet ja taas suomalaisia viedään niin kuin pässiä narussa. Tämähän on tämä asejärjestelmä, mikä käyttöohjeet mulla on kotona. Jokainen polku ja jokainen tie.